Kello on jo 7. Vähän näkö 7. Se mä en jätkät. Train pitäis. Peippola! Tuollahan on kuin vapuujalkavideo. Mitä? Mitä te siellä teette? Tänne sieltä! Raindrops are falling on my head and they keep falling. So I just didn't need. Kaksi jätkää tohon, kaksi tohon. Mis mä en jatka? Pippola ja Sami. Ja aap! Ne on kehittelemässä puujalkoja. Jätkät hei! Treenaaminen on tärkeämpää kuin puujalkavideoiden tekeminen. No niin jätkät, lauantaina Vaasa IFK. Se on erittäin taitava. Erittäin isokokoinen joukkue myöskin. Älä se niistä peleistä huolehdi. Mennään kuvaamaan video, se on paljon hauskempaa. No. Ei kun mennoks. Raindrops keep falling on my head. But that doesn't mean my eyes will soon be turning.